Tervetuloa kerrankin näin härmäksi ja Vakken talviversio 2019 kyseessä ja haastattelussa Korpiklaani. Mitäs Korpiklaanille vuonna 2019 kuuluu? Et kiertue juurikin alkanut eilen ja nyt sitten tänään Vakkenissa. Joo, kiirettä piisaa. Puuhaa on riittävästi. Mukava olla täällä. Kiertue alkoi tosiaan eilen Luxemburgissa, nyt on toinen keikka täällä Wintervakkenissa. Oli mukava päästä kyllä soittaa tänne. Ei ole vielä kerätty käymään katsoa, että minkälainen mesta on, mutta tämän kummemmin tämä päkkäri. Siistiä on. No, mitäs muuta vuoden alkuun? No, Suomen keikkoja tehtiin tuossa justiin ja ennen lähtöä. Ja oli hyvin väkeä. Ja itse asiassa pisin Suomen rypässä, mitä meillä on ikinä ollut, 8 keikkaa. Silleen lähti hyvin käyntiin tämä vuosi. Okei, missä sitten tämä idea 14 eri versioon Beer Beer -biisistä, niin mistä idea on ensinnäkin lähtenyt ja miten siihen on suhtauduttu ympäri palloa? No, itse asiassa idea oli muistaakseni, tuli Davidilta, meidän managerilta. Ja se jotenkin lähti niinku käsistä. Että oli tarkoitus ihan vaan pari versioa, mutta nyt siinä tuli koko 14, että saatiin sitä koko levystä täyteen niitä, niin ihan hauska. Joo, pallosta kun tuli puhe, niin nyt vähän ajassa taaksepäin, että miten paljon olette futismiehiä, että muistan kuitenkin FC Lahti Sinkun vuodelta 2016, että miten kovia futismiehiä olette? Itse asiassa joskus junna tullut pelattua, mutta sitten sen FC Lahden yhteistyön kautta se imasi niin kuin messiin siihen. Että tuli aika paljonkin siellä pyörittyä Liittymäsen kanssa, vähän edusteltua ja semmoista. Mutta meillä on vaan fakta, että meillä ei ole kauheasti aikaa. Nyt on niin kuin ihan tyysti jäänyt ne hommat, että ei vaan kerkeä juuri seuraa. Niin kuin sanoit tuossa aikaisemmin, että keikkailua on runsain mitoin. Hirveän vaikea niin kuin löytää aikaa sitten, mihinkään tommoseen vaikka olisikin siistiä. Niin, että keikkailun lomassa ei ehdi sitten käymään kattelee paikallista futista. No, se nyt arvaa. No, sen mitä kerkee, mutta niin, sitten onhan sitä aika paljon sitten tietysti muutakin hommaa jää tekemättä niiden keikkojen takia, niin sitten mitä pitää hoidella sitten. Että tavallaan semmoista niin sanottua vapaa-aikaa ei sitten jää siellä. Tää on se meidän vapaa-aikaa, niin sanotusti. Niinpä. Joo, jos mennään ajassa vielä enemmänkin taaksepäin, niin tähän Shamanin ja Shamani-duon aikoihin, niin millainen suhde oli tuohon saamelaiseen kulttuuriin silloin ja onko se muuttunut ajan myötä, että millainen se on sitten ehkä tällä hetkellä? No joo, siis mä asuin silloin siellä niiden kanssa. Et se oli sitä joka päivästä elämää silloin saamelaisten kanssa. Et sitä kautta tuli se kaikki joiku, hommelit ja muuta. Että ja muuttunut se on tietysti, koska ei enää asu siellä Lapissa, niin sitten se tietyllä jäänyt taka-alalle. Mutta mikä hieno homma saamelaisissa on se, että se ikinä katkeessa siinä, että ne on vieläkin tulee kylään ja silleen, että ja sitten kun ne tulee kylään, niin ne on viikon kerralla ja tälleen. Se on vähän erilainen saamelaisten semmoinen side, on jollakin tavalla niin kuin pysyvämpi kuin meidän niin kuin suomalaisen tyyli elellä. Varmaan johtuu siitä, että se on niin pitkät välimatkat kaikkialle, että se on niin kuin ihmisten välinen side on jotenkin niin kuin tuntuu, että vähän stydimpi. Joo, jatketaan samalla linjalla, että miten tämä siirtymä silloin sitten tapahtui tähän Korpiklaanin niin metallisempaan suuntaan ja sitten lyriikoiden teemat alkoi liittymään ehkä vähän, niin kuin, vähän juhlistamiseen ja näin päin pois, niin miten tämä siirtymä silloin tapahtui? Oikeastaan se oli silleen ihan luonnollinen, koska tuo niin ensimmäinen Korpiklaanin levy piti olla kolmas Shamani-levy. Eli se oli periaatteessa mitään silleen muutosta ei ollut, vaikka se musiikillinenkin muutos oli tosi iso, mikä siinä oli, ja sitten kieli. Itse asiassa minkä takia sitä nimi vaihtui, niin oli, että sellainen levyyhtiö Napalm Records sanoi, että siellä on toinen saman niminen bändi, että kannattaisi vaihtaa se. Että Angra Jäpillä oli se brassibändi, niin
sen takia sitten tuli sen nimen muutos. Ja sekin oli aika hauska silleen, että sitten mietittiin sitä nimeä ja sitten joku semmoinen niinku fiilis oli, että voisi olla niinku Wu's Clan, se bändin nimi sitten. Ja sitten levyyhtiö kysyi, että mikä toi on suomeksi? No, se on no Korpiklaani. Mutta eihän tuommoista nimeä voi kellään olla. Ei kun viitta, olkaa Korpiklaani. No selvä. Että semmoinen tarina sen takana. Joo, mites sitten loppuvuosi? Et nyt on tietysti kiertue edessä, mutta mites toi loppuvuosi 2019? Et miltä näyttää Korpiklaanille? Meillä on tämän jälkeen on Australia ja Uusi-Seelanti ja sitten kesäfestarit ja sen jälkeen sitten Amerikkaan pitäisi mennä syyskuussa. Mä en tiedä, kuinka julkista tietoa se vielä on. Niin, mutta, no, mutta kuitenkin semmoista on suunnitteilla, että Amerikan kierto, että Pohjois-Amerikan siis. Sen jälkeen ei olekaan vissiin vielä mitään. Biisejä ollaan alettu tekemään, että niitä sitten pitäisi pistää paketti alkaa ensimmäisiä äänityksiä tekemään, että se varmaan on sitten sitten siinä seuraava homma. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.